Hyvää huomenta. Iloista lauantai huomenta ja tänne on Suomen peli. Katsotaan miten Ruotsi tähtisi kermän kääpi, että 19 NHL-pelöitä kun sillä on. Pistääkö Suomi Ruotsin pronssiottelu? Toivottavasti. Mulla on ihan sama mitenkä loppukisossa kääpi, kunhan voittais Ruotsi. Ihan sama sitten voittaako maailmanmestaruutta, mutta kunhan Ruotsin laittais Ruotsian nekkuun tässä, niin ai ai, että se tuntuisi hyvältä. Se on se tärkeä asia aina. Ja tänne on sitten ensimmäinen tosiaan hääpäivä. Vuosi sitten. Sitä on nyt vuosi oltu niin kuin naamisissa ja vuosi sitten tähän aika häät. Ja täytyy sanoa, että on aika paljon kyllä kevät myöhässä, että tai kesää vaan miskeä sitä kutuskaan, mutta viime vuonnahan oli jo tähän aikaan niin lehtiä oli puissa ja vihreänä oli, ihan vihreänä oli nurmikot jo ja nurmikkokin oli ajettu ja yhteen kertaan, niin siinä mielessä on jäljessä hommat, mutta ei se mitään, vuosi on kairattu kannikkaa vaimoja, oltu naimisissa ja yksi lapsilta on tuossa tulossa lisse ja näin. Ja näinhän se elämä männöä ihan normaalia rattoa, että kasvatetaan perhettä ja uitetaan melamekossa. Näin se menee ihmiset, näin se menee. Käyvänpä siellä kalaosastolla. Tiellä käyvän kalaosastolla. Tuossa on muuta sitten se ropsotpapa, mitä minä olen testaillut kanssa. Pitää katsoa sitä, jos siellä on kalavideolla erikseen, mutta tuossa on sitten uusi juttu, niin siinä on nyt niin Visionin Big Daddy. Vision Big Daddy. Niin se on haakiperho vapaa on siinä. Eli tällä sitten niin koetellaan haukeja. Milloin mistäkin. Mutta perhovehkeellä voi iästä haakkekin koettaa, että sitä ihan joku toivon. Otetaan sekin laji mukaan ja näin nekkästi. Siellä on yksi perho on tuolla. Roikku ja vala. En ole vielä testannut kuin eilen. Eilen teki tuo toinen omistaja mulle setin mukaan. Juha teki mulle setin. Tuossa on sitten toisenlaista haakin perho ja tuossa on vielä yksi. Sille lähettää niin kuin liikenteessä. Digiarsenaalia on siinä kanssa niin testiin uutta tulloa. Tää uutta ja uutta, mutta siinä on esimerkiksi Speedo. Eri kokoisena nihontoa, sitten on valakoisena Speedo. Nihontoa vähän isompana ja nihon vihreä. Tuo vihreä sävyystä aika paljon, että se toimii perusvalakosta tietenkin. Oranssikimaaletta ja näin nikkästi, että koetellaan niitäkin. Kaiken näköistä jikiä, mutta tällä hetkellä ottaa jikiä luonnollisen värin ja maltillisen uinti, että esimerkiksi 500 teetässä se häntä tekee, se on vesiseuran viile, että se tekee vähän liian kovua liikettä, mutta niin kuin esimerkiksi se 4V-perho, niin sen kun laittaa just sillä, että sen tapsin siihen, kun siinä eilisellä kalavideolla, minkä laitan, niin fluorokarbonista tapsi, viehenlukon yläpuolelle paino, niin se siellä perässä, kun se tulloo hittasti, niin siihen se kuha kyllä käpi kiinni ja käpsi haakikki, jos sattuu kohdalle. Ja vaan ahve, sitten kun ahve alkaa, kun pää ahventakkiin suomma, niin ihan varmasti, pommi varmasti ottaa niin, että sillekin tyylillä kalastellaan tuossa kaaven aikana. Että mitenkä se 4W:ssä niin homma toimii. Kyllä sitten näytä mutta kuhalle ainakin, niin eilen, niin se olikin kokonaisuus kiduksissa se koko setti. Mutta ei tässä mitään. Valmistaudutaan pikkuhiljaa peliä. Siinä on vähän mitä on risuja ja puskia tuosta siivottu, niin karsittu, niin
siinä on juhannuskokko valmiina. Tämä on siirrytty tuonne sitten. Tuollahan on tuluva, että tuolla on vesi aika yllällä vielä. No on se nyt laskenut jonkun verran, mutta tuonne tulluista laitetaan sinne ne risut sitten. Juhannuskokko palaa. Mutta ei tässä ihmiset tämän kummasempia tunnelmia ole, että lähtee tästä sisälle ja palataan asiaan seuraavassa videossa.